Bandicam taas sekoilla. Mä en tiedä miksi se pomppaa, että se menee demosta koko versioon. Mennä se välillä. Koko ga laidai hantenka. Sano se vongo niinku täällä jossain. Joo. Nanda? Teme nan no yoda? Bug o kaishite morao. Shirane na. Ai niin, kun mä tein se kun tän eventin, okei, sit se vaihtuu täällä se tappelu, vaihtaa paikka. Tappelu vähän jähmeitä, vaikka mä tiedänkin nää nappulat. Tiedä mistä on näin jähmeitä. Eli tää olla sujumaa, niin tulee ongelmia loppupeleissä tän tappelusysteemin kanssa. Joo. Ei oikein suju vielä tää tappelu. Niin näis combat-nappulat ei vastaa niinku näitä normaalia liikkumisia jatkuu varmaan siitä. Taas mä en jaksa kyllä renkslata niitä. Täs varmaan tutustua vähän paremmin. Tai tää mun ohjaankin aika huonossa kunnossa, niin yyki on meidän keliin maatunut pohja. Saattaa olla jotenkin vaikuttaa. Bug on kaiste morao! Muu jäämete jo! Varkatta jo! Olega bugun aru tokoroin tsurete ikku kara! Ontou da na. Tai sit mä en vaan muista miten toi toimii, missä sitäkin mitäkin. Suitikte, kotsi. Just muistaakseni dotkee, oliks se X-stä potkii B-stä ottaa kiinni A-sta. No katso, just tota on meinas, mä en tiedä. Luulee se, että sen takia nyt toi tappelu ei oikein suju. Ja koska mä en muista, mistä se teki mitäkin. Eikö tosta tulee ongelma loppupeleissä. Saattaa olla, että se tulee. No, tässä DC 1 ei ollut mun mielestä mitään varsinaisia hankalia free battleja, mutta mun mielestä DC 2 ja 3 niitä alkaa olla. Nelosessahan taas ei taisteluta ollenkaan, se on se rauhallinen osuus. Siinä pitää vaan kuikittainkin eventtejä osoita. Joo, ja mun mielestä tässä DC 1 ei ole mitään hankalia taisteluita, että nyt on 2 ja 3. Ja siihen mennessä, jos mä oon tänä kunnolla pelaamaan, niin selvittää noin nappulat tai ostaa uusi Xbox One. Kyllä sekin olisi ihan viisasta, tai niin kulunut. Tosin mä en sit tiedä, mitä tää emulaattori siitä tykkää, ja unohtaakohan tää kaikki tallennukset. Kso! Kane dake ne kitottana? Ore ja nai jo! Huntu da jo! Yatsura no tokoro ja annai shiro! Tai sit pitää käyttää samoja asetuksia. Nanda to? Huntu da jo! Attojima ni tsukatchattan da jo! Ei siinä mielessä vittis kovin pitkältä pelata, jos tää ohjaaminen vaihtaminen, vaikka sama ohjaaja onkin edelleen senkin jälkeen, niin jos se unohtaa tallennukseen. Vaikka kyllä tätä peliä tykkää kyllä pelata uudelleen. Joo vaan huolta, että välivideoita ei voi skipata. Vissiin ei voi skipata, jos tulee keimovar tai epäonnistuu jossain. Niin. Silloin ne vois skipata tässä pelissä kyllä ei hirveesti oo semmosia kohti. Usko tässä pelissä tavallaan ei voi kuolla. Tää on vaatii, jos epäonnistuu kuikitankin eventeissä. Jos saa tietyssä kohdassa tai pakollisessa juonitaistelussa, niin jotain peliä niinku vaihtaa niinku, että pelaa uudelleen. Tiedän voiko sitä niinku kuolla, miksi laske. Tavallaan voi varmaan. Tässä on hyvä tallentaa tiheästi, koska tää emulaattori toimii miten huvittaa. Tää saattaa kaatua ihan milloin vaan tai tehdä mitään muuta kivaa tai sitten kuva katoo. Niin kuin siinä kävi, kun mä tämän Bandicamin käynnistin. Mä en pelaa tehasti uudelleen. Mä olin pelannut jotain kohdan, mutta sen takia meni kuva. Eikä ole hyvä tietää jatkossa. Nyt ei ole rahaa, ei voida ostaa mitään. Jotain kummasta paljon helpompaa, kun tää suostuu tästä ylätartista liikkuu, ei kamera. Ennen sitä mä yritetään ristyä, että käyttäjä käsittely yhtään mitään.
Ei tää nyt niin kamalaa, vaikka tää kamera ei voi vapaasti käyttää yhtä aikaa. Tää nyt silleen suurin piirtein jotenkin näyttää, että minne mä oon menossa. Joo, siis Xbox-versio, koska mä pelaan myös sitä kameraa, ei kaipas. Hyvä niinku 15 vuoden jälkeen on muistaa sen.